Noniin. Terve. Terve, terve. Onkohan tää se oikea paikka? Onks tässä Lattelan piste täällä? Jaha. Liekinheittimet ei vieläkään toiminut. Pommijätkät nyt tuli sitten oikein itse paikan päälle, että saatais ne vihdosta viimein kuntoon ja toi sitten oikeet osat. Mä nyt tein tohon vielä lisämaadotuksen sijaan elektrodi. Sitten kato, se suutin on itsessään tuo. Kyllä. Sehän se on muuttunut aika lailla. Onko sulla semmoiset releet, onko ne kuinka nopeasti reagoivat releet? Testattu, että noin riitti noin releet tähän. Okei. Okay. Tää nyt räpsyy niinku pitää räpsyä. Elikkä silleen niinku oikein niinku kova. Päivää. Joko täällä tulee tulta ja salmaa? Vittu, että tulee kipinää. Tulee pitullin kipinä tänne. Noni. Nythän siihen rupee olla. Vittu, ilon ja onnen päivä. Pidäs tota. Otapas korvette. Heti kun on sen. Ja totuuden hetki. Noni, N, Y, T, nyt. Ota vaan pois. Miksei räpsy yhtään? Räpsy täällä ainakin. Otapas pullo takaisin kiinni. Hei, yksi mikä tässä on, niin nythän tämä ritilä, mikä tässä on, käytännössä se peittää ton koko kaasun tuloaukon. Niin, jos tuo ei. Että jos tämä pääsee liian täyteen sillä kaasulla, että siellä ei enää happea, niin ei se pysty syttymään. Niin. Siinä oli hirveä ongelma se, että se kipinä oli liian lähellä, niin se ei vaan syttynyt ja me jouduttiin ihan sitten testaamaan niin kuin kaasuliekillä, että missä kohtaa se on niin kuin hyvä. Hyvin toimii. Ongelma on se, että meillä on kipinä väärässä paikassa. Jouduttiin viemään yllättävän kauas siitä suuttimesta. Mä rakennan nyt vittu tuon Gandalfin taikasauvan teille. Tää rupee nyt vasta näyttämään, että homma vähän niinku pitää näyttää. Eikä niinku aika hyvältä. Tilattiin teiltä osat. Niin, olis te nyt perkele lähtenyt kerrasta oikein laittaa. Ai vittu, laakista käyntiin. Tää on se ilme mulla aina, kun rupee kääntyy voitoks hommat. Aika kaukana se on. Soitas nyt, kun tuulee. Insinöörit on, että ne tietää niinku 100 seksiasentoa, mutta ei yhtään naista. Siihen tarvittiin taas tämmönen maanläheinen tulokulma, jossa oman elämänsä insinööri Lasse ratkaisee sen asian. Kyllähän tämä aika komea fiilis oli katsoa, kun Late jyrää tuossa autolla edestakaisin ja liekki hulmua katolle. Oli se komea. Jääkö ne pelaa? Tämähän on aika jees. Hieno. Älä olla. Ne palaa, onko kaikki joot poikki siitä jo? Joot palaa jo poikki. Ei se, kun ne on vauhti päällä. Eihän siinä mitään järkeä on laittaa autoon liekin heittimiä, mutta näin jälkeenpäin niin mä oon aika tyytyväinen, että siihen tuli semmoset laitettua. Että kyllä se vaivan väärti oli, vaikka hankalaa oli. Toi nyt on hyvä, toi kipinä homma pelaa. Ja niin siitä Jonille isot aplodit, niin mennään nyt vielä pari juttua. Se on just näin. Käy katsomassa koko jakso Discovery Plusasta. Jo lapsena se alkoi, kuka ties. Ei liity siihen ulkonäkö, viisaus ei kunto, vain että musta kasvoi transit mies.